tien varrella ikää 15 vuotta urheilusalibändin harrastuksena ja ensimmäinen kilpailu on otasella menossa. Se varmasti aiheuttaa sitten. Ja näin Tiespola rakennuttaa tueksi ihan kaksi. Rutanen sai juonesta kiinni ja näin on myöskin vauhti jo melko kovaa tuolla, kun Harri on menossa ja tulossa ja on saavuttamassa edellä olevaa kuljettajaa. Verran tuo pieni ja Tiespola paikalla, näin kolmantena Peltokangas, härmäläiskuljettaja. Nelospaikalla Laukkanen Arttu takana. Peltokankaan välinen ero, se on noin 50 metriä ja siinä mielessä Tiespola voi puolesta tuosta taivaltaan ajella ainakaan takaa tuleva uhkaa ja tuossa kautena. Tässä lähdössä uhkaamaan nyt puolesta on Peltokankaalla mahdollisuutta sitä mikäli jatkoa. Finaali ja ne häämyttävät kahdelle kuljettajalle tässä tapauksessa 92 Saarelalle. Ja näin lähdetään liikkeelle Saarela kärkeen, Saarenpää kakkoseksi perällä kolmantena, mutta jää hieman kenelle. Perällä lähtee Puhtolattua leikkaamaan tuolla. Ja kyllä Ritosta vie siinä yhtään päätä palella ja Ketomäki huomaa tilanteen, että tulee toisen avulla ottaa tuon saman ja nyt menee omaa näppäryytensä perällä. Takaa on tulossa kuljettaja. Ja nähdäkseni oli Junno, joka on ollut näin neljänneksi perällä tiukkuisesti tässä vaiheessa. Ja Saarenpäältä viedään sen sijaan Rutasta tuodaan ja näin Rutanen on jatkopeleissä vielä mukana ja Saarenpää on tippumassa puolestaan ulos ja nyt sen perällä ongelmia sen sijaan Saarela on se Rutanille teille paikalla Ketomäki Rutanen kaksi seuraavaa ja näidessä perällä takaa on tuossa sitten vielä puolestaan Saarenpää. Ja kun Saarenpää menee ohi, hän on puolestaan jalkopaikasta kiinni. Ja näin perällä on ulkona kulumi ukkos tästä eteenpäin. Sitten on perällä Alevottomana se taas näitä kestää, jos haluttu loppuun asti, nimittäin on odoteltavissa ja Harrin paikka Perälän Juhan kannalta. Näinpä näin. Ruutulipulle ollaan tulossa 9.2 Saarela. Tässä lähdössä menee päivän päällä. Nuorten luokasta myöskin finaalilähtö on odotettavissa nuorten luokasta. Saman tien lähdetään liikkeelle Röömannin keskellä. Pystyykö Röömannin irtautumaan nimittäin 4 liisalina mennään. Ja sitä puolella haltuunsa ja onko Välimäki kärjessä? Välimäki on ykköspaikalla. Tämä oli epävirallista tietoa, olen katsovinani ja Levola nousee nelospaikalle tai sitten ei. Hämäryys se aiheuttaa hieman probleemia ja kun numerot ne tarkistetaan Röömannin sen sijaan on kolmospaikalla. Se lienee hyvin selvää. Välimäki on kärjessä. Ja näin. Keskola ja Levola tulee vitosena, Ketomäki on siellä 6. 2 kierrosta on vielä kohti Ruutulipulle, paketti on hyvin kasassa käydessä. Lämmäki kakkospaikalla on puolestaan Saarela. Ja
poistumassa tuosta kärkikaksikosta vauhdista ja taistosta Miekkola saavuttaa Röömannia, hippun verran myöskin Ketumäki saavuttaa Klevola ja paketit ovat siltä osin hyvin tasaisia tuo kolmikko on erkaantuvassa Röömannin ja ja Ketumäki on Klevolan ohi, näin Ketumäki on näin ollen Miekkola, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle Välimäen komennossa kakkosena Saarela, pääpuolella Röömanni ja Saarela Välimäellä ohi ja jättää ja Röömanni myöskin saavuttaa Välimäkeä, kun ollaan viimeistä kertaa takakaatteella, mutta jälleen kun sulavuutta on yksille, niin Välimäki saavuttaa puolestaan Saarela, joka on Saarela takaa noin 3 metriä takakaatteelle, ja Röömanni on aivan Välimäen kannalta, ja näin kolmik menee taakse, Miekkola takakaatteelle ja Sunnela saavuttaa ja 7 metriä kiinni Röömannia, mutta riittääkö se ei riitä. Ja päivän voittaja nuorten luokassa Pentti Saarela, Haakaveteläinen kuljettaja 2 Pasi